kyllähän ne arvot toteutuu niin kuin jokapäiväisessä työssä, että kyllä niitä toteuttaa niin kuin työtä inhimillisesti, ammatillisesti, luotettavasti. Kyllä se näkyy, niin kuin, pyrin siihen, että se näkyy siinä jokapäiväisissä työtehtävissä ja siinä, miten tätä työtä tekee. Koska se on mulle arvokas asia, että toimin myöskin pelastustoimen arvojen mukaisesti tällä ministeriötasolla työhommissa. On tärkeää, että työpaikalla niin arvot jalkautuu kaikille organisaatiotasoille niin, että jokainen aloittava työntekijä ja pitkään töissäkin ollut työntekijä niin tunnistaa alan yhteiset arvot ja käyttää niitä arvoja sillä tavalla, että asiakas niistä parhaiten hyötyy. No, kyllä mun mielestä arvojen toteutumista pystyy edistämään kaikista parhaiten sillä omalla esimerkillä, että miten omissa työtehtävissä toimii ja miten kohtelee niin kollegoita kuin meidän asiakkaitakin ihan siinä jokapäiväisessä tekemisessä. Se on varmasti se paras tapa, millä pystyy sitä viestiä viemään sinne omaan työyhteisöön. Tavallaan nämä arvot on paitsi johtoajatuksia meille, niin ne on myös lupaus asiakkaalle siitä, että näin pelastustoimi toimii ja näihin arvoihin meidän toiminta perustuu. Mä lisäisin itse näihin arvoihin vielä yhden sanan ja se on yhdessä. Ja siinä on monta ulottuvuutta. Mä tarkoitan näillä ulottuvuuksilla nyt sitä, että niin ammattilaiset kuin vapaaehtoiset, niin miehistö kuin päällystö, niin pelastustoimi kuin asiakkaat. Kaikki me hoidetaan tätä yhdessä. Yksin me ei olla oikeastaan yhtään mitään, mutta yhdessä me pystytään ihmeellisiin asioihin. Inhimillisesti, ammatillisesti, luotettavasti, yhdessä.